nyt vesi virtaa hienosti. Siinä on mahtava voima tuossa veden virtauksessa. Siitä saisi vaikka minkälaiset sähköt tehtyä. Ja mä olen tullut tänne oikein kuningasmestoille, missä kuningaspullojen dyykkaajat käy tätä dyykkäämässä. Monta pulloa täältä niitä saa. Kyllä tästä yhdet jäätelörahat ainakin kehittää, kyllä joo. Samalla sukat pistää semmosen pienen viilennyksen. Kyllähän ne kuivuu totta kai. Monta hyvää palautuspulloa ja niitä kertyy tänne ihan ilmaisiksi. Tässä on tämmönen hyvä siiva. Tää on vaan semmonen ammattilaisten vinkki, että amatöörit joutuu tonne Tammerkoskeen, kun ne täällä käy pyörimässä. Tässä on vaan huono nää tommoset muoviset pullot, niin ne menettää noin etikettisä, et niillä ei tee sitten yhtään mitään. Onks tästäkään? Siitä on just, et pyörii tässä aikansa noin muovipullot ja niistä lähtee noin etiketit lähtee, mut yksi on säästynyt. 20 sentin pullo on säästynyt. Siinä tuon kun saisi valjastettua kaikki omaan käyttöön, niin siinä tienais kyllä sähkömopo latautu. Siinä on vielä yksi tölkki. Tästä jos tippuis, niin joutuis tonne. Tää menee suoraan tonne voimalan turbiiniin, että siellä sitä pullon kerää ja muuttuisi itse sähköenergiaksi. Tästä vaan. Tämä onkin hankalempi homma kuvata kameralla ja siellä yrittää dyykkää näitä pulloja. Ehkä tää onnistuu tässä. Tekee näitä. Ei vaan turhia hosu, niin tää on ihan turvallista. Ihan turvallista. Melkein kaikki mikä kelluu, palautuspullo juttu, niin ne on sitten täältä haettavissa. Siihen vaan aikaa ajoin vaan hakemaan sitä pullot talteen. Nyt kannattaa tulla tänne Tampereen. Mikäs tää nyt Anttila? Onks tää nyt Anttila? Mä en enää tiedä näistä kaupoistakaan mitä tää on. Täällä on -70%. Tänne kannattaa tulla. Ostaa vähän villapaitaa. Kyllä talven syyskeli tästä kohta kuitenkin yllättää, että nyt sais halvalla. Mä olin taas täällä moto-osassa. Täältä löytyy ruuvia ja muttaria niihin sähkömopon etupyörän iskuvaimentimien alapäihin, kun oli ne mutterit laittanut ihan itsekseen irti. Nyt mä teen hyvän löydön. Mä löysin täältä paskapönttöäni tämmösen oikein hienon puisen kannen. Tää nyt onhan tää nyt vähän halki, mutta kyllähän tällaisen nyt korjaa. En sen mikään vaikea homma. Tää näyttää ihan käyttämättömältä. Onks tää vaan heitetty roskiin sen takia, kun tossa on toi halkeema? Hyvä kansi. Mä kakin tällä kulkaus vielä monta vuotta. Tohon se sopii hyvin tohon oivan kyytiin vaan. Pitäis sillä löytää vielä joku pussi, että se ei sitten matkalla hajoo. Täällähän näitä pusseja onkin. Otetaan täältä joku pehmuste tuohon. Mitäs täällä sisällä näitä roskia? Siinä olisi kans jostain säästä
tuommoisen kypärän, missä olisi toi hellokitty kuvat, niin semmoinen olisi kyllä myös todella tyylikäs. Onko tossa tyhjä? Kyllä roskaa on täällä meillä yhteiskunnassa. Sitä kyllä riittää, että tuotetaan. Jotkut oikein tuntuu, että ne tuottamalla sitä tuottaa. Onko siellä muuta uudet kalsarit? Nääkin vaan jotain kirpputorikamaa, mikä on sitten jäänyt myymättä. Itse kun mulla on niin iso käsi, tässä olisi naiselle ihan hyvät hanskat. Kohtahan mun lapsillakin on sen verran iso käsi, että mä otan noi talteen. Ne voi vaikka polkupyöräillä sitten, kun se vaan lasten äiti joskus suostuu sitten päästämään ne tänne isän luo. Toi on vähän liian pieni tuo takki. Tää on suoraan jostain kirpputorilta. Valtava määrä hanskoja. Sopisikohan toi mulle? Ei ne nahkahanskatkaan ihan ilmaisia. 9,5 koko. No se on siinä ja siinä. Kyllähän tää nyt menee, mutta tälle pitäisi löytyä nyt pari. Kaveri pitäisi löytyä tälle hanskalle. Onks tossa? Se on oikean käden hanska. Iso on säkki kyllä. Senköhän takia ne on jäänyt myymättä, kun ne on parittomia nämä hanskat. Parittomia hanskoja. Mutta voi ollakin vähän vaikea. Täytyy olla. Siinä on yksi pari. Täytyy olla aika hyvä supliikki vielä. Oi jumala, kato. Tämmöstä mä oon ettynyt. Tai itse asiassa mä oon hukannut. Nythän mä löysin talvilippalakin. Jessus. Eipä oo. Se on oikee laatua kiinalaista tuotantoa. Ja vielä varmasti sopivakin. Mulla on kypärä päässä, mä nyt virti kokeilun. Tätähän tekee löytöjä. Löytys nyt toi haaska. Hansko, toinen pari. Löytyykö siitä vielä pyöräily? On vähän kainalot. Kainaloissa on vähän sanomista. Noikin kannattaa noin takkien taskut. Siitä löytyy, tuohon se varmaan tuo vessanpytyn kansi mahtuu. Sen saa hyvin sidottuukin noilla repun noilla hihnoilla. Siinä olisi kanssa hyvät hanskat. Tän noikin talteen. Noita kun alkaa taas tyrkyttää sille lasten äitille kotiin vietäväksi, niin se pillastuu, se heittäisi kaikki roskiin. Ei ole, mitä lapsille on antanut, ne ei ole kyllä kuullut sen jälkeen, niistä vaatteista ei ole näkynyt sen jälkeen niitä ollenkaan. Sitten se itse tykkää käydä kanssa kirpputorilla. Eikö naiset ole justiin, että ne kauheasti tykkää myös käydä tuo kirpputorilla? Tämä on ihan samaa kamaa kuin kirpputorilla, et en mä ymmärrä mitä kauheuksia tästä nyt voisi kellekään koitu. Kummasta sillä olisi repulkin oikein valinnut. Tämähän on oikein hyvä reppu, tämähän on oikein tämmöinen laadukas. Paljon parempi. Tämä on paljon parempi, tätä voi jopa käyttääkin. Tässä on selälle tämmöiset hyvät tuot. Mä tässä ton repun otan mieluummin tuolle vessanpytyn kannalle suojaksi. Sitä on käytetty kyllä, näkee tosta, että noin, tai eipä noissa kukaan pitti noissa sivujutuissa mitään pitää. Ei tälle hanskalle nyt löytynyt paria. Se täytyy heittää hanska pois sitten. Piti oikein kokeilla. Tää on niin
paksun oloinen, että täällä olisi jotain sisälläkin. No siellä oli kans hanskat siellä sisällä. Tässä muuta. Ilmeisesti unohtunut tyhjentää jotkut vanhat kalsarit. Ne on vähän käytetyn oloiset nämä kalsarit. Yäk, sainkohan me nyt aidsin? Aidsinkohan me nyt sain sitten? Kokeillaan sopiiko vessanpytyn kansi tämän repun sisään. Tällainen tyykkausvideo, totta mä oon kyllä ylpeä tuosta lakista, se on nimittäin tosta. Kokeillaan, mahtuuko tää pytyn kansi tänne. Tota vähän täytyy liimata ja pistää sitten puristukseen. Se on aivan hyvä. Mä kakin tällä vielä, monet kakit tällä pytyllä. Sinnehän se meni hyvin sisään. Pistäisiköhän tän nyt selkään sitten, kun tää on niin mukava nää hiinat tässä näin. No eiköhän se saa sidottua. Joo, kyllä täytyy lähteä kyllä sitten. Taidaanpa lähteä pizzalle. Semmonen mukava päivä ja vähän nälättääkin tässä, niin pizza tässä maistuu. Näihin kuviin, moi!